Ollaan siis vuoden 2017 kaukolämpöpäivillä ja FinDHC:n osastolla. Ja tässä mun vieressäni on Anna-Stiina Boström, toiminnanjohtaja. Ensimmäisenä kysymys, mikä on FinDHC? No kuule, FinDHC on aika tuore yhdistys, palveleva kaukolämpö, FinDHC ry, jonka tarkoitus on lisätä tietoisuutta ja tunnettuutta kaukolämmöstä, oikeastaan kirkastaa sen brändiä. Ja Suomessa nämä kaukolämpöjärjestelmät ja infra on semmoinen vaiettu kansallisaare, ja nyt se pitää se vaikeneminen saada loppumaan. Mutta minkä takia siis kaukolämpöhän on ollut vaikka kuinka pitkään, niin miksi vasta nyt tällainen yhdistys? No se onkin ehkä semmoinen hyvin tyypillinen asia Suomessa, että ne asiat, jotka on meille tosi hyviä ja arkisia ja itsestään selviä, että kotona on lämmintä ja yritykset pystyy toimimaan toimintavarmassa energiainfrassa, niin niistä tulee semmoista itsestäänselvyyksistä, niistä ei enää kukaan enää tiedäkään mitään. Ja näin on vähän kaukolämmössäkin päässyt käymään, että asiat on hoidettu niin hyvin, että ihmiset ei enää huomaa, että kuka sitä asiaa hoitaa. Niin, että se vaan tapahtuu ja ihmiset on tyytyväisiä. Kyllä, 2,7 miljoonaa suomalaista on tyytyväisinä lämpöisissä kodeissa ja lukuisa joukko yrityksiä. Loistavaa. Millaisena sä näet kaukolämmön tulevaisuuden? No kaukolämmöllä on loistava tulevaisuus. Jos mietitään historiajuoksussa 1950-luvulta asti, niin kaukolämpö on ollut rakentamassa Suomen energiainfraa siihen, mitä Suomi on tänä päivänä. Sillä on myös yhteiskuntavastuullinen palvelutehtävä, että se on pitänyt huolta siitä, että me pystytään kaupungistumaan ja teollistumaan ja vielä niin, että ympäristönäkökohdat huomioidaan. Siihen kun lisätään vielä sitten palvelukehitys, digitalisaatio ja Suomi innovatiivisena teknologiamaana, niin eihän tässä ole kuin menestystä luvassa. Hienoa. Onnea uudelle yhdistykselle. Kiitos paljon.